Terve, eli nimi on Vuorisen Juha-Matti, eli niin kuin tuttavallisemmin Juhis. Tulen itse asiassa Taimasta, vaikka onkin niin kuin suomalainen, eli asustan itse 9 kuukautta vuodesta, on tuolla Aasiassa ja asuinpaikka on Taimaa. Koti on Taimaa Huahinissa, meidän firma operoi itse asiassa koko Taimaata, eli Pattaja, Bangkok, Chiang Mai, Chiang Rai, Huahinis on pääkonttori, Phuketti, no Krapilon kanssa yksi niin kuin hyvä golfkenttä ja tietysti Samuilla. Hintataso on edullinen, ruoka on äärimmäisen hyvää, Taimaa sopii lapsiperheelle, sopii kaveriporukoille, oikeastaan niin kuin ihan kenelle tahansa, kaikille löytyy niin kuin mitä tahansa, erilaisia kohteita, jos kaipaa rantoja, niin mennään etelään, Huahini on ehkä golfkohteena paras, Pattajalla on sitten niin kuin meno ja meininki, ja Pohjois-Taimaa sitten kanssa ihan tämmönen ihan niin kuin täysin toisenlainen kohde.